Moikka, mun nimi on Petteri. Yritettiinkö Venäjällä viikonloppuna kaapata valta vai oliko kyseessä vain suuri teatteriesitys? Tällä videolla otetaan selvää, mistä palkka Wagnerin marssista kohti Moskovaan oikein oli kysymys. Jos ajankohtaiset videot on sun juttu, niin laita ehdottomasti mun kanavatilaukseen. No, mikä ihmettää palkka Wagner oikein on? Mainitaan heti tähän alkuun, että Suomen komein tubettaja Ville Mäkipelto on kyllä tehnyt tästä todella laadukkaan videon, mutta otetaan tähän nyt kuitenkin pieni kertaus, että kaikki on samalla sivulla siitä, mistä puhutaan. Venäjältä peräisin oleva Wagner-ryhmä on siis tämmöinen yksityinen palkka-armeija, joka toimii tällainen puolisotilaallisesti eri puolilla maapalloa. Ryhmä on tai ainakin aikaisemmin on ollut erityisesti oli karkkien ja Venäjän hallituksen suosiossa, koska se ajaa heidän etujan maissa, jossa heillä on liiketoimintaa. Wagner-ryhmän palveluksessa on sotilaita, jotka saa sekä palkkaa että tämmöisiä taistelubonuksia. Tarkkaa lukua näiden Wagner-sotilaiden määrästä on aika hankala sanoa. Eri lähteisiin pohjautuen luku on jotain 5 ja 30 000 välillä. Wagner-ryhmän ja presidentti Putinin välinen suhde on epävirallinen, mutta erityisen kiehtova. No koko tämän poppon rahoituksesta vastaa olikarkki Jevkeeni Prigotsin, joka on paremmin tunnettu nimellä Putinin kokki. Prikotsin on esimerkiksi omistanut useita tämmöisiä keitterin yrityksiä ja järjestänyt sitten Kremlin pitoja. Lisäksi Prikotsin on yhdistetty Pietarin trollitehtaaseen. Tämä trollitehdas on paikka, joka suoltaa propagandaa ja valeuutisia esimerkiksi Jenkkien vaaleissa 2016. Mä edelleen muuten jaksan ihmetellä sitä, että mihin nämä kaikki Venäjän trollit on oikein kadonnut vai eikö niitä vaan näy mun somekuplassani. No sitten tämmöinen henkilö kuin Dimitri Utkin, joka paremmin tunnettu nimellä Wagner, johtaa tätä itse Wagner-ryhmää. Kyseessä on entinen Venäjän sotilastiedustelupalvelun GRU upseeri joka osallistui Krimin valtaukseen vuonna 2014. No tämän Utkinen kerrotaan olevan erityisen kiinnostunut kolmannesta valtakunnasta ja sen johtajasta Aatusta. Tästä saattaa johtua tämä koko ryhmän nimi, joka tulee siis Richard Wagner-säveltäjästä, joka oli Hitlerin suosikkisäveltäjä. Ukrainan sodassa Wagner-ryhmän rooli on ollut merkittävä, mutta kiistanalainen. Ryhmän taistelijat saapuivat Ukrainaan kesällä 2014 tukemaan Venäjän tukemia separatisteja. Heidän kerrotaan osallistuneen muun muassa Depaltsevan ja Illovaiskin taisteluihin, jossa he kokivat raskaita tappioita. Wagner-ryhmä on pyrkinyt värvään myös ukrainalaisia sotilaita ja rikollisia omiin riveihinsä. Heille on luvattu parempaa palkkaa ja elämää, mitä Ukraina voi tarjota. Wagner-ryhmä onkin kouluttanut ukrainalaisia taistelijoita Venäjälle ja lähettänyt heitä sitten sotatoimiin esimerkiksi Syyriaan ja Afrikkaan. Ukrainan turvallisuuspalvelu SBU on kuitenkin estänyt useita tämmöisiä värväysyrityksiä ja pidettänytkin epäiltyjä Wagner-ryhmän jäseniä. No nyt tässä käynnissä olevassa Ukrainan ja Venäjän välisessä sodassa Wagner on ollut usein tämmöisenä etujoukkona. Hän on suorittanut monenlaisia erikoistehtäviä ja iskenyt Ukrainan sotilaskohteisiin. Ryhmä on myös sabotoinut Ukrainan viestintää ja kyberturvallisuutta sekä levittänyt propagandaa ja valeuutisia sosiaalisessa mediassa. On myös raportoitu siviilien terrorisoinnista ja ihmisoikeusloukkauksista, joihin Wagner-sotilaat olisivat syyllistyneet. Kaiken kaikkien Wagner-ryhmä on toiminut Venäjän epävirallisena työkaluna kansainvälisissä konflikteissa, jotta Venäjä voi välttää suoran poliittisen vastuun tai diplomaattiset seuraukset. Ryhmä palvelee tai on ainakin palvellut Vladimir Putinin etuja ja Venäjän hallinnon etuja siinä, että Venäjä pyrkii laajentamaan vaikutusvaltaansa maailmassa. Wagnerin avulla Venäjä on hyötynyt sitten tämmöisissä sotakohteissa tämmöisillä erikoisilla bisnesdiileillä. Esimerkiksi eri maiden luonnonvaroja on hyödynnetty. Esimerkiksi Sudanista on kuljetettu kultaa miljardikaupalla Venäjälle. No nyt sitten viime perjantaina 23.6. Jevkeni Prikotsin Wagnerin palkkasotilasryhmän johtaja julkaisi videon, jossa hän esitti väitteitä ohjusiskusta Wagnerin sotilaita vastaan, jonka hän sanoi tulleen Venäjän joukoilta. Prikotsinin mukaan tämä isku olisi aiheuttanut merkittävän määrän kuolonuhreja tämmöisiä väitteitä ei ole kuitenkaan pystytty varmistamaan. Rikotsin ilmoitti myös lähtevänsä tämmöiselle oikeuden marssille Venäjän sotilasjohtoa vastaan, ei siis Vladimir Putinia vastaan. Rikotsin ja hänen Wagner-joukkonsa jätti Ukrainan perjantai- ja välisenä yönä ja ylitti Venäjän rajan. Lauantaina he sitten saapuivat Donin Rostovin tämmöiseen 1,1 miljoonan asukkaan kaupunkiin Venäjällä. Kyseessä on aika merkittävä tämmöinen sotilastrateginen keskus aika lähellä Ukrainan rajaa. Prikotsin väitti myös, että hän oli ottanut hallintaansa kaupungissa sijaitsevan Venäjän armeijan eteläisen sotilaspiirin päämajan ilman yhtäkään laukausta. No Prikotsin sitten vaati, että Venäjän puolustusministeri Sergei Soiku ja pääesikunnan päällikkö Valeri Kerasimo tulisi neuvottelemaan hänen kanssaan tonne Donin Rostoviin tai muuten hän johtaisi joukkonsa Moskovaan. Prikotsin ei suoraan puhunut mistään vallankaappauksesta. Tosin hän kertoi tuhomansa kaiken, mikä on hänen tai hänen joukkojensa tiellä. No Venäjä hallinto sitten vastasi näihin Prikotsinin uhkailuihin aloittamalla rikostutkinnan häntä vastaan kapinaan lietsomisesta. Tullon myös Wagnerin taistajalle tarjottiin armahtamista, jos hän antautuisi meti. Presidentti Putin kutsui Wagnerin toimia maan petoksesi valtion televisiossa pitämässään puheessa, vaikka hänkään ei nimennyt Prikotsinia tai Wagneria suoraan. Putin kuitenkin mainitsi tuolla, että tilanne Donin Rostovissa on vakava. No lauantaina sitten Venäjän turvallisuusjoukot vahvisti valmiuttaan Etelä-Moskovassa ja armeijan panssaroidut ajoneuvot nähtiin tien varressa kohti kaupunkia. No lopulta sitten Venäjän viranomaiset peru kaikki syytteensä Prikotsinia ja Wagner-taistelijoita kohtaan. Ilman tätä Prikotsinia olisi uhannut tämmöinen 10-20 vuoden tuomio venäläisessä vankilassa tai luultavasti hänet olisi päästetty päiviltä. No tämän jälkeen sitten lauantaina Wagnerin joukot alkoi vetäytyä sieltä Moskovan liepeiltä kohti Venäjän rajaa. Prikotsinin mukaan he oli siinä hetkellä 200 kilometrin etäisyydellä Moskovasta. No sitten valko presidentti Aleksander Lukasenko sanoi, että hän on neuvotellut Prikotsinin kanssa Puuttenin luvalla, jonka jälkeen Wagnerin joukot sitten ilmoitti tästä vetäytymisestä. Prikotsin itse myös ilmoitti, että ilman sitä, että hän olisi vetääntynyt, niin luultavasti oltaisiin jouduttu näkemään venäläisen veren vuodotusta ja hänen ja hänen joukkoensa pitää tuntea oma vastuunsa tässä asiassa. Paljon on puhuttu myös siitä, että oliko tällä Prikotsinin ja Wagnerin Marsella kohti Moskovaa sitten jotain vaikutuksia itse siihen Ukrainan ja Venäjän väliseen sotaan. Totuus on se, että nämä Wagner-joukot ehdittiin Bahmutin taisteluiden jälkeen vetää suurissa määrin kasarmille näistä aktiivisista taistelutoimista. Niinpä Venäjän itse taistelukyvyn kannalta tällä ei juurikaan ollut merkitystä. Muutenkin näillä Wagner-sotilailla on kohtuullisen pieni rooli Ukrainan sodassa. Niin kuin mä äsken mainitsin, niin tarkkaa Wagner-sotilaiden lukumäärää on hankala sanoa, mutta jos nyt oletetaan, että heitä on vaikkapa 10-20 000. Tämä on melko vähän verrattuna Venäjän armeijaan, jonka vahvuus on siinä 200–300 000. Tosin pitää muistaa se, että kaikki Venäjän sotaan lähettämät henkilöt ei ole mitään karaistuneita taistelijoita verrattuna sitten näihin Wagner-sotilaisiin, joista useimmat tämmöisiä saattaa olla. Joka tapauksessa kyllä Ukraina varmaan jollain tasolla tästä hyötyy. Kaikki riippuu nyt siitä, että mitä Venäjä saa rivinsä koottua uudelleen ja jatkaa taisteluja. Twitteri ei todellakaan saa käyttää lähteenä yhtään missään, mutta mä törmäsin siellä videoon, jossa Ukrainan sotilaat ilmoitti tukensa Prikotsinille. Kuinka aito tämä video oli sitten, niin en osaa sanoa. No hyvä kysymys on sitten se, että mitä näissä Lukasenkon järjestämissä neuvottelussa oikein sovittiin. Yksi Prikotsinin tavoitteista on ollut venäläisen sotilasjohdon vaihtaminen. Hän on ilmoittanut useasti tyytymättömyytensä soikuun ja kerasimoviin. Paljon onkin puhuttu siitä, että olisiko tämä nyt ollut juuri se asia, mitä siellä Lukasenkon johdolla sovittiin, että nämä kaksi herraa poistuisi Venäjän sotilasjohdosta. Tämä saattaisi olla myös presidentti Putinin etujen mukaista. Putin voisi nyt osoittaa sormella, että tämä sodan huono eteneminen on juuri soikun ja keräsimovin syytä ja nyt sitten he saavat kengän kuvan persuksille. Tämä voisi siis tarkoittaa sitä, että tämä koko oikeuden Moskovaan oli vain suurta teatteria. Tällöin siis Putinin hallinto olisi ollut tässä alusta asti mukana. Tästä saattaisi kieliä ainakin mun mielestä se, että aika vähän vastarintaa nämä Wagner-sotilaat koki missään vaiheessa matkalla sinne Moskovaan. Esimerkiksi Donin Rostovin sisääntulo väylillä, mistä kaupunkiin ajetaan, niin ei ollut paria liikennepoliisia enempää ketään paikalla. Voisi kuvitella, että jos tämmöinen joukko on marssimassa kohti Kremliä, Tavoitteena syrjäyttää Putin tai edes aiheuttaa jotain mellakoita, niin Putin pyrkisi kyllä varmasti eliminoimaan tämmöiset henkilöt hyvin nopeasti. Tosin eihän se hyvältä näytä, että Venäjä iskisi johonkin omalla maaperällään. Tosin vielä rumemmalta tilanne näyttäisi silloin, jos Moskovassa alettaisiin kahinoimaan. Koko ajan on muistuttava, että täyttä totuutta tästä koko keisistä me ei tiedetä. Netissä hän pyörii paljon videoita esimerkiksi siitä, että Venäjä olisi iskenyt tähän Prikotsinin marssiosastoon. Mutta edelleenkään mä en ole tarpeeksi pätevä henkilö arvioimaan tämän tyyppisten videoiden aitoutta. Missään tapauksessa mun on hirveän vaikea nähdä sitä, että vaikka tässä olisikin kyse ollut tämmöisestä käsikirjoituksesta, että se voisi millään tavalla hyödyttää Putinia tai ainakaan hänen ja hänen hallintonsa imakoaan. Joka tapauksessa tässä nyt Putin ja Kremlin näyttäytyy heikkona muulle maailmalle. Lisäksi se, että Valko-Venäjän pressa tarvittiin sopimaan kahden venäläismiehen kiistoja, niin on aika erikoista. Seuraavaksi voidaan sitten pohtia sitä, että kyseessä ei ollut mikään ennalta sovittu juttu. Jenkkien ulkoministeri Antony Blinken sanoi tänään sunnuntaina, että wagner joukkojen ja Prikotsinin aiheuttama kapina aiheutti ennen näkemättömän haasteen Venäjän presidentti Vladimir Putinin auktoriteetille. Joka tapauksessa Putinille oli varmasti hyvin tärkeää, että sopimus Prikotsinin ja wagner joukkojen kanssa saavutettaisiin mahdollisimman nopeata. Tällä tavalla hän pystyy ainakin osoittamaan sen, että valta on ainakin jossain määrin vielä Kremlin käsissä. Koko tässä hommassa saattaa nyt olla kyse siitä, että Venäjän puolustusministeri on jo aikaisemmin esittänyt vaatimuksen siitä, että kaikkien vapaaehtoisten taistelijoiden olisi allekirjoittava sotilassopimus Venäjän puolustusministeriön kanssa ensimmäinen päivä heinäkuuta mennessä. Wagner-ryhmästä väitöskirjan kirjoittanut Mikko Räkköläinen arvioi Ylen haastattelussa, että Prikotsin ryhtyi kapinaan protestoidakseen puolustusministeriön vaatimuksia vastaan. Tähän asti Wagner ja muut tämmöiset yksityisarmeijat on tehnyt itse omat tämmöiset sopimuksensa. Toisin sanoen vaatimus siitä, että taistelijoiden olisi allekirjoittaa sopimus suoraan Venäjän puolustusministeriön kanssa, olisi varmasti heikentänyt selkeästi Prikotsinin omaa asemaa. Tähän asti Wagner on toiminut Ukrainassa ja muuallakin maailmassa siis melko itsenäisesti. Tämä on tehnyt Prikotsinista merkityksellisen ja arvokkaan henkilön Vladimir Putinin silmissä. On muuten mielenkiintoista pohtia, että oliko Putin tuon koko viikonlopun ajan Moskovassa. Ainakin kaksi Putinin yksityiskonetta lähti liikkeelle Moskovasta, mutta niiden kohdetta tai ketä niissä matkusti, niin ei tiedetä. Kremlin lehdistösihteeri Dimitri Peskov on kuitenkin koko ajan väittänyt, että Putin on aivan normaalisti työskennellyt koko ajan Moskovassa. Tällä hetkellä Jevgeni Prikotsin on siis valko-Venäjällä. Tämä ei ole hänen kannaltaan missään nimessä se paras paikka hengailla, koska mehän tiedetään se, että valko on täysin Venäjän talutusnuoressa. Jos nimittäin kyse oli todellista kapinassa Putin joutunut tekemään jonkin sortin myönnytyksiä, hän tuskin jättää Prikotsinin vaille rangaistusta, joka Venäjän tunti on hyvin todennäköisesti kuolema. Wagner-sotilaat tullaan varmasti seuraavaksi sulauttaan osaksi Venäjän armeijaa, Toisaalta on myös mahdollista, että Wagner jatkaa tämmöisenä itsenäisenä osastona esimerkiksi juuri siellä Afrikassa, missä sillä on tähänkin asti ollut suuri vaikutusvalta. Tosin ensin täytyy selvittää se, että kuinka lojaaleja nämä sotilaat on Putinille ja hänen hallinnolleen. Joukossa on varmasti henkilöitä, jotka ei ole niitä Putinin suurimpia faneja. Tulevaisuudessa tullaan näkemään hyvin todennäköisesti jonkin sortin puhdistuksia Venäjän näissä korkeissa viroissa ja tehtävissä. Sekä nämä puhdistukset sitten koskee, niin on jälleen täysin arvailujen varassa. Erityisoperaatio Ukrainassa on ykkösprioriteettini. Minä aloitan ja päätän päiväni asian parissa. Näin totesi Putin venäläisessä televisiossa. Sinänsä tämä pitää mun mielestä sinäkin mielessä paikkaansa, että Putin joko saavuttaa tahtomansa Ukrainassa tai kuolee sitä tavoitellessaan. Nyt vois sitten pohtia myös sitä, että löytyykö Venäjältä jotain muuta ryhmää, joka voisi uhata Putinin hallintoa. Itse näkee, että tällainen voima pystyy tuleen ainoastaan Venäjän hallinnon sisältä. Jos esimerkiksi Venäjän kansalliskaartin usko Putinin alkaa horjua, niin Kreml saattaa muuttua pian aika tuuliseksi paikaksi. Joka tapauksessa Meikä lähtee nyt Roomaan. Se on moro.